varmaan tosi. Varmaan, joo. Nyt voi antaa asiantuntevia kommentteja Joo, videolle. puukaa tänne Marin videolle. Lähestyy ykköstä. Pääsee ykkösestä yli. Kuinka vanha tää nyt on? Onko tää 7? Mun muistaakseni joo. Mari oli viime vuonna jo. Kyllä. Olisiko nää nyt ekat kesät? Mitä sanoo Katri? Oh. Hyvä tie. Hyvä tie. Jatkuu hyvällä tiellä. Montako? 4. 5 tai 4. Mut tällä on pitkä laukka. Jee!